ketsuppia, kalanmaksaöljyä, tomaattia, jogurttia, teetä, chilikastiketta, punaviiniä, kurkolonkeroa, banaanijogurttia. Joo, ja ketsuppiakin on. Siinä on suunnilleen kaikki. Nyt Heikki-Pekka Honkasaari aikoo juoda tämän juoman. Antaa palaa. Anna mennä! Anna mennä, poika. En pidä nenästä kiinni. Ihan kunnolla vai? Anna mennä! Oikeesti hyvin helvetti. Tää menee YouTubeen. Tää menee YouTubeen. Juos saatana. Reilusti vaan. Vittu lisää. Vittu ei tuolla vedetä pian. Jatkassa. Ette voi käsittää kuin paskaa. Oikeastaan voi. Se on mahtavaa. Kaikki sai sitten taas nössön maan. Tää on YouTube-kama. Pohjanmaan kautta. Ihan kurkkuvaan kunnolla, niin menee nopeetto. Kunnon kuulaa. Ei se oo mitään susta mistä kuvaavista. Lisää saatana. Kiva kun nää tomaatit ja jogurtit. Mitäs tee maistuu siellä? Joo, hyvä. Mielenkiintoinen yhdistelmä. Vielä on jäljellä. Ja minuutti 20 kuvausaikaa. 45 sekkaa aikaa juoda. Vauhtia! Mulla on loputtomat. Jaa, ostetaan ihan just nyt. Ei oo loputtomat. Tuossa on lavuori vieressä, sinne sit oksena. Anna mennä nyt. Pohjalla on varmaan kaikki parhaat. Pohjanmaan kautta. 20 sekuntia aikaa! 50. 18. Mulla on varmaan 4 tuntia. 15. Sitten vielä viimeisen sen eli. Menee! Oi! Ja nyt tänne mennään niin alhainen näin. Ja siinä on liitkoni. Oli pakko näyttää. Kyllä, se on moi. Voittaja fiilis! Kamerat on rivissä. Voittaja fiilis varmaan.